Teidät lämpimästi tervetulleeksi Turun kaupunginkirjastoon tähän näyttelyn avajaisiin ja samalla toivotan tämän monen eri organisaation ja ihmisen yhteistyön tuloksen Turun kaupunginkirjastoon. On hienoa saada tämä historiallinen tapahtuma elämään juuri täällä, missä se tapahtui 200 vuotta sitten. Tämän aamun ohjelma kulkee sillä tavalla, että ensin meillä on tässä juhlapuhe, pääjohtaja Jussi Nuorteva Kansallisarkistosta. Sen jälkeen kuulemme musiikkia ja nyt minun täytyy oikein katsoa, että osaan sanoa oikein. Anna-Kreetta ja Goran Kripaitsevits soittavat ja sitten tulee pieni tauko, jossa on pientä tarjoilua. Ja vielä lopuksi musiikkia. Ja tämä tilaisuus päättyy näyttelyn esittelyyn. Ni är hjärtligt välkomna, generaldirektör Jussi Nuorteva. Varsågod. Arvoisat kutsuvieraat, ärade inbjudna gäster, dear invited guests. Venäjän keisari Aleksanteri I ja Ruotsin kruununprinssi Karl Johan tapasivat elokuussa 1812 aurinkoisessa Turussa, niin kuin tänäkin päivänä on kaunis aurinkoinen päivä. Heidän vierailunsa aurinkoa varjostivat kuitenkin synkät pilvet, jotka aiheuttivat huolta molemmille hallitsijoille. 2 kuukautta aikaisemmin, kesäkuun 24. päivänä 1812 Napoleonin suuri armeija oli ylittänyt Niimenjoen ja lähtenyt etenemään nopeasti ja massiivisin voimin kohti Venäjän sydänmaita. Ranskan hyökkäys ei tullut suinkaan yllätyksenä, sitä oli toki osattu odottaa ja siihen oli Venäjälläkin varauduttu. Silti hyökkäyksen voima oli musertava ja ranskalaiset etenivät nopeasti yhä syvemmälle Venäjälle. Aleksanteri I saavuttua Turkuun hänet tavoitti tieto venäläisten Smolenskissa kärsivästä raskaasta tappiosta. Keskustelut Ruotsin kruununprinssiksi valitun Napoleonin entisen marsalkan Jean-Baptiste Bernadotten, sittemmin kruununprinssi Karl Johan ja Ruotsin kuningas käytiin siis hyvin jännittyneissä tunnelmissa. Tilanne ei ollut kriittinen vain Aleksanterille, vaan yhtä lailla luonnollisesti myös Bernadottelle. Pietarista Turkuun oli tullut myös Ison-Britannian suurlähettiläs. Hän oli ainoa ulkovaltojen lähettiläs, joka osallistui tähän Turun kokoukseen. Ja on selvää, että Britannialle luonnollisesti myös se, mitä kokouksessa päätettäisiin, oli mitä tärkeää. Ett anfalls- och försvarsbund slöts den 5 april. Det må nämnas att bara 3 dagar senare, den 8 april, beslöt Alexander att flytta Finlands huvudstad från Åbo till Helsingfors. Den nya huvudstaden var närmare Sankt Petersburg, men viktigt var att den stod nära den starka fästningen Sveaborg, vilket gav ryssarna en bättre möjlighet att både att skydda och kontrollera huvudstaden. Detta beslut var en orsak till att folket inte hyllade kejsaren i Åbo lika glatt och stort som år 1809. Då hotet från Sverige hade skingrats vågade Alexander sända mer än 20 000 soldater från Finland till Baltikum, där de deltog i striderna mot franska trupper vilka avancerade mot Sankt Petersburg under ledning av den tappra och erfarna franska marskalken Ney. De färska ryska trupperna, som också hade erfarenhet från finska kriget, lyckades slå franska trupperna i slaktet vid Riga. Det bildade därefter ett hot mot franska försörjningslinjerna och bidrog till Napoleons reträtt från Ryssland. Den 18 september inrättade Alexander också 3 infanteriregement i Finland. Därför firar vi den dagen som 200-årsjubileum för finska gardet och autonomiska Finlandsmilitäret. Turun tapaamista voidaan tarkastella monella tasolla ja monista perspektiiveistä. Kuluvana vuonna Venäjällä on julkaistu lukuisia tutkimuksia ja yleisteoksia vuoden 1812 isänmaallisen sodan tapahtumista ja poliittisista taustoista.
Kansainvälinen näkökulma on ollut niissä vahvasti esillä. Suuria tapahtumia tarkasteltaessa on käytettävä arkistoaineistoa kaikista niistä keskeisistä maista ja kokoelmista, joita tapahtumat koskevat. Napoleonin kirjeenvaihdon julkaiseminen on Ranskassa edennyt nyt vuoteen 1812. Sain kesällä Ranskan suurlähettiläältä tuoreimman osan, johon on koottu nimenomaan Venäjän sotaretkeen liittyvää asiakirja-aineistoa. Jo nopea selailu osoitti, että siinä on paljon uutta materiaalia, joka käsittelee muun muassa Venäjän ja Bernadotten yhteyksiä. Ranskan kansallisarkisto, etenkin sen edellinen pääjohtaja Martin de Boisdeffre, on ollut keskeisesti mukana hankkeessa, ja olen voinut keskustella hänen kanssaan suoraan aineistosta vieraillessani hänen luonaan Pariisissa ja Versaillesissa. Ensi viikolla avataan Venäjän sotahistoriallisessa arkistossa Moskovassa suuri näyttely Napoleonin sotaretkestä. Siinä on käytetty Venäjän arkistojen kokoelmien lisäksi kansainvälisiä aineistoja. Kansallisarkisto on myös osallistunut näyttelyyn toimittamalla materiaalia, joka liittyy vuoden 1812 tapahtumiin Suomessa, keskeisesti tietysti Turun kokoukseen. Baradinon kentällä järjestetään syyskuun alussa useitakin tilaisuuksia, joihin Venäjän valtionjohto osallistuu. Kaikkiaan arvioidaan, että Baradinossa tulee vierailemaan viikon aikana yli 1 miljoona ihmistä. Åbo stad kan vara stolt över att ha spelat en viktig roll som mötesplats till en av de avgörande mötena under krigets gång. Det är viktigt också att vi kan se ut över våra lokala och nationella frågesättningar och gillanden. Avtalet mellan Sverige och Ryssland betydde stora förändringar till politiska ställningen, inte bara i Sverige utan också i Danmark, Norge och Finland, även Island. Få i de här länderna var kanske nöjda med de besluten som fattades av härskarna, men ingen kan neka deras stora betydelse. Nämä Turun tapaamisen järjestelyt lähtivät varsin myöhään liikkeelle. Olen kuitenkin erityisen iloinen siitä, että aloitus täällä tapahtui ruohonjuuritasolla. Henkilöt ja järjestöt lähtivät liikkeelle. Voidaan sanoa, että vähän niin kuin Ranskan vallankumousneuvosto, koska tätä järjestelytoimikuntaa ei koskaan kukaan asettanut, se vain otti roolinsa. Kuitenkin kun katsotaan tätä tapahtumakokonaisuutta, joka nyt meillä on osittain jo takana ja osittain edessämme tänä viikonloppuna, voimme olla varmasti hyvin iloisia siitä, että tämä on sekä herättänyt keskustelua ja huomiota täällä kaupungissa, että olemme onnistuneet rakentamaan kiinnostavan monipuolisen kulttuurikokonaisuuden. Turun kaupungilla ja Aurajoki-verkostolla on tässä ollut hyvin keskeinen rooli. Olemme luonnollisesti kiitollisia ennen kaikkea myös siitä rahoituksesta, jota olemme näitä teitä saaneet. Tähän kaupunginkirjaston tilaisuuden järjestämiseen ovat myös osallistuneet monet organisaatiot. Arkistolaitoksen lisäksi mainitsinkin jo Aurajoki-verkoston, Turun museokeskus, Turun tuomiokirkkoseurakunta, molemmat yliopistot, Aboa Vetus et Ars Nova Museo. Ja tietenkin tänään odotamme kaikki suurella innolla Turun kaupunginteatterin esitystä. Olemme erityisen kiitollisia siitä yhteistyöstä, jota olemme voineet tehdä Venäjän Turun pääkonsuliviraston ja venäläisten arkistojen ja kirjastojen kanssa. Voi sanoa, että tästä yhteistyöstä on seurannut se, että tuolla viimeisessä osiossa voimme nähdä kopioita harvinaisista Venäjän ulkoasiainministeriön arkistossa olevista asiakirjoista, joita olemme onneksi heidän ystävällisellä avullaan voineet sieltä etsiä ja saada myös tänne näyttelyyn. Ne eivät Suomessa ole tutkimuksessa olleet kovin hyvin tunnettuja. Ja tämä on uskoakseni myös hyvä avaus jatkoyhteistyöhön. Jag vill tacka hjärtligt alla de många personer och organisationer som har bidragit till att skapa en verklig fest som vi nu kan fira exakt 200 år efter mötet mellan Alexander I och Karl Johan här i Åbo i augusti 1812. Kiitos kaikille.